No niin, Veeti. Sanoit, että sinulla on vähän hankalaa olla. Pipo kiristää. Kertoisitko nyt tarkemmin? Ihmiset eivät enää yhtään arvosta minua tai meitä. Vettä. Likaavat vai? Mä oon ihan down. Oletko nyt varma, että näet ihan koko kuvan? Voit olla saleetti, että mä näen aikamoisen ison kuvan. Olen ollut tällä planeetalla niin kauan, että sitä on oikeastaan vaikea tajuta ihan alusta asti. Mä nähnyt dinot ja kaikki. Me vesipisarat ollaan tämän planeetan vesi. Ollaan aina oltu ja tullaan aina olemaan. Me ei lisäännytä eikä vähennytä. Me kuljetaan tätä samaa kiertokulkua aina vaan. Ja usko pois, kun sanon, että tänä aikana on nähnyt enemmän kuin koko kuva. Kuules, mites jos menisit vähän katselemaan sitä, mitä kaikkia ihmiset puhtaan veden hyväksi nykyään tekevät? Vähän niin kuin TET-jaksolle. TET! Halloo! Justhan mä sanoin, että ne on ihan nuumi näissä hommissa. No kyllä kyllä, mutta tämä olisi sellainen kertaustetti. No, minäpäs varaan sinulle oikein TET-ohjelman kuulet tuolta Joensuun vedeltä. Käviskö näin? Voisi se olla vaihtelua. Mutta jos ei toimi, niin tuu heti takas. Harju. Syntynyt jääkauden päättyessä. Sadevesi suodattuu harjun läpi pohjavedeksi. No, katsotaan nyt. Etsin sen TET-ohjaaja ja käyn tsekkaamassa systeemit. Mutta en kyllä ihan satasella usko tähän. Moikka kaverit! Suodattukahan te taas sinne pohjaveteen maan läpi. Mä skippaan sen tällä kertaa, kun on TETissä. Mien suoraan sinne pumppaamolle etsin käsiini sen ohjaajan. Moi! Herra jästä, kun mä säikän. Päivää. Mikäs pääjalkaneessa sieltä ilmestyy? Mä oon Veeti Vesipisara. Aivan. Ja minä taidan olla unessa, kun näen mielikuvitushahmoja. Niin, kun mä oon Vesipisara. Se tettiläinen. Sä oot mun ohjaaja ja mä oon sun ohjattava. Eikäkö kiinteistöhoitajahan minä olen vaan. Nyt vaan menoks eikä mutinoita. Okei. Mihin tässä nyt ollaan niinku tarkalleen ottaen menossa? No tutustumaan siihen vesihuoltohommaan. No, mikäpä siinä. Ei kai tää nyt tään oudommaksikaan enää voi mennä. Mikä paikka tämä on ja kuka tuo oli? Tämä on veden pumppaamo, tai veden ottamoksikin sanovat. Tuo oli Jarkko, näytteenottaja. Hän ottaa tasaisin väliajoin näytteen tuosta vedestä testattavaksi. Joensuun vesi hoitaa 68 000 joensuulaisen vesihuollon. Yli 970 kilometriä päävesijohtoa ja 1000 kilometriä viemäriverkkoa. 14 pohjaveden ottamoa, 10 vesisäiliötä ja 10 käsittelylaitosta. Miksi? No, että tiedetään, onko se puhdasta. Täällä on muutakin porukkaa huolehtimassa, että pumput pyörii ja veden käsittely sujuu, niin kuin tuo Tapsa, vesihuoltomestari. No tuolla mä oon uinut ennenkin, hyvää väristä. Joo, se on kivan turkoosia. Tässä avoaltaassa vesi suodatetaan kalkkikivirouheen läpi. Sillä säädellään veden happamuutta, eli pH-arvoa. Jos vesi on liian hapanta, niin se syövyttää vesiputkia. Tästä altaasta vesi kulkee putkeen, jossa on UV-valolamppuja. Se tuhoaa vedestä mahdolliset bakteerit ja virukset, että se voidaan puhtaana laittaa sitten käyttäjille. Sielläkin mä oon ollut. Ja kun minä luulin, että se on joku solariumi. Aivan. No kai vesipisarakin saa ottaa joskus vähän brunaa. Ilmeisesti ilman muuta saa. No joka tapauksessa, täältä sinä tai te. No vesi ylipäänsä lähtee sitten matkalle kohti käyttäjiä. Okei, sinne sitten. Minä oikaisen tuota vesijohtoa pitkin, tuutko sä mukaan? En taida mahtua vesijohtoon. Okei, mulla saattaa kestää hetken. Otan vauhtia vesitornista. Nähdään kohta. Okei.
Vesi kerätään vesitornin suuriin säiliöihin. Sieltä se sitten jaellaan omalla paineellaan kotitalouksille ja muille vettä käyttäville. Vesitornin säiliön saattaa mahtua jopa 10 000 kuutiometriä vettä. Ai niin kuin 10 miljoonaa maitotölkillistä. Juuri näin. Ja Joensuun vedellä näitä säiliöitä on 10 kappaletta. Hei! Mitä tää on? Putki on tukossa. 800 kilometriä päävesijohtoa ja se tulppa sattuu just tähän. Täällä laitetaan vesiputkea maahan. Tuo kaveri lapio kädessään on laitosasentaja, jonka vastuulle tällaiset hommat kuuluvat. Mistä se tietää, mikä kohta kaipaa remonttia ja mihin pistetään uutta vesijohtoa? No vesilaitoksella on sellainenkin kuin työpäällikkö. Se pysyttelee ajantasalla tällaisista asioista. Osallistuu vesijohtoverkostoon ja sen peruskorjausten suunnitteluun ja... Hei! Nyt tää remontti tais valmistua! Eteenpäin! Sitä ehditkin jo tänne. Herra jesta, sydän pysähtyy sinun kanssas. Mutta hei, laitetaanpas tuo suihkuhana kunnolla kiinni. Tiputtava hana on yhtä kuin 150 euroa vuodessa. Se tarkoittaa 19 kiloa irtokarkkeja. Liruttava WC taas tarkoittaa 1000 euroa vuodessa. Yhtä kuin 125 kiloa irtokarkkeja. Kato, tämmönen pienikin tiputtelu on ihan tuhlausta. Ja vettähän pitää säästää joka kohdassa kun mahdollista. Vesi oli mustaa! Joo, siinä samalla säästää kukkaroa ja ympäristöäkin. Kato, suomalainen kuluttaa keskimäärin 130 litraa vettä päivässä. Josta 20% kuluu keittiössä, 40% peseytymisessä ja 40% WC:ssä ja pyykinpesussa. Kannattaa myös säätää tai säädättää vedenpaine oikeaksi. Pienellä paineen säätämisellä voi saada isoja säästöjä aikaan. Ja kannattaa muutenkin miettiä, mihin sitä vettä käyttää. Pitäisi pestä aina täysiä koneellisia pyykkiä tai astioita. Ottaa mieluummin lyhyitä suihkuja kuin pitkiä kylpyjä ja välttää muutenkin turhaa veden juoksuttamista. Veden normaali paine on 12 litraa minuutissa. 5 minuutin suihku tarkoittaa 60 litraa vettä ja 20 minuutin suihku 240 litraa vettä. Tää tässä on vesimittari. Se mittaa, kuinka paljon talossa tai asunnossa vettä kuluu. Miksi ne sitä mittaa? No kato, kun kaikki maksaa rahaa. Se, että putket on kunnossa, vesi on puhdasta ja että sitä tulee hanasta, kun siitä vääntää. Niin tällä vesimittarilla mitataan, että kuinka paljon ihmiset sitä vettä kuluttaa. Ja sitten vesilaitos laskuttaa sen mukaan. Eli mitä enemmän kulutat, sen enemmän maksat. Luontokin kiittää ja energiaa säästyy, kun ei tarvitse pumpata ja puhdistaa niin paljon vettä. Okei. Kyllä nyt vähän tuntuu siltä, että nämä ihmiset sittenkin osaa vähän arvostaa vettä. Vedenottamolta lähtien on laatua ja puhtautta tarkasteltu ja kodeissa koitetaan olla tuhlaamatta vettä ylettömästi. Totta. Eikä pelkästään olla tuhlaamatta, vaan myös mietitään, mitä sinne viemäriin laitetaan. Katos, kun samalla vedellähän ne viemäritkin huuhdellaan. Ja jos sinne laitetaan jotakin viemäriin kuulumattomia aineita tai esineitä, niin putket voi mennä tukkoon tai jäteveden puhdistus takkuilee. Ja se on taas riski sitten vesistöjen puhtaudelle. No niin, katso nyt, tännekin on laitettu vaikka mitä sellaista, mitä WC-pyttyyn ei saisi laittaa. Ruoka kuuluu biojätteeseen ja vanhat lääkkeet menee apteekkiin. Sinne pönttöön ihan vaan sitä itteensä ja sillä siisti. Kaikki ylimääräinen moska vaarantaa veden ja puhtauden ja viemäriverkoston toimivuuden. Seuraavaksi me lähdetäänkin jäteveden puhdistamolle. Okei, tiedänkin sen paikan. Kun piekka perillä, minä oikaisen ton pöntön kautta. Ai kato, tulit sittenkin. No joo, kun ei tullut puheeksi, että millekä puhdistamolle oli tarkoitus tulla. Näitä kun on Suomessa 350 kappaletta ja... Ennätin jo kahdella käydä ennen tätä. No ei tuo viemäriputkikaan mikään maisemareitti ollut. En voi suositella. Mutta hyvä,
hyvä, että nyt näit käyt, minkälaisen kuntoon se vesi voi käytössä mennä. Nyt mennäänkin sitten tänne ja katsotaan, mitä kaikkea sille tehdään, että se saadaan puhtaaksi jälleen. Tuo on prosessihoitaja Jukka, joka tarkkailee täällä valvomossa, että kaikki toimii. Tänne monitoreille tulee hälytykset, jos jossain on jotain vikaa. Niin kuin nyt. Välpässä näyttää olevan jotain ylimääräistä. Mennään mukaan katsomaan. Mitäs? Aikamoista! Tuohonko välppää se päätyy se kaikki ylimääräinen moska, mitä ihmiset viemäreihinsä työntävät? Jep. Ja tietäisitpä vaan, mitä kaikkea ne sinne työntääkään. Jos joku tällainen viemärin kuulematon jutska juttuu kiinni, niin mitä sitten? No sitten lähtee liikkeelle loka-auto. Tukos paikannetaan ja loka-auto imee se auki. No sekin maksaa taas rahaa. Ja likasta jätevettä saattaa päätyä ihan väärin paikkoihin. Hyi yäk! Jatketaan matkaa! Tämä se onkin tärkeä allas. Onko pare allas? No ei ihan. Nuo kuplat ovat ilmaa, jota syötetään vedessä oleville mikrobeille hengitettäväksi. Mikrobit puolestaan tuolla vedessä pilkkovat ja syövät vedessä olevaa likaa. Samalla saostetaan pois fosforia, etteivät ravinteet pääse rehevöittämään luonnonvesiä. Mihinkäs se kaikki moska ja vedestä tällä puhdistamolla erotettu liete sitten päätyvät? Ei vaan kai tonne jokeen. No ei tietenkään. Ensin lietettä mädätetään täällä puhdistamolla. Siinä syntyy biokaasua, josta voidaan tehdä sähköä tai lämpöä. Sitten liete kuivataan ja kuljetetaan rekalla uusiokäyttöön. Kompostoitavaksi. Välpejäte menee poltettavaksi. Ihmiset paiskii töitä ihan hartiavoimi, että mä ja mun kaverit pysyttäis puhtaina. Kyllä, me parhaamme tehdään. Ja kiitos opastuksesta. Moikka! Moikka! Halo! No niin, mikä siellä on tilanne? Ajattelin soittaa, että en ole vielä saanut sulle sitä TET-ohjaajaa järjestettyä, että... Mähän tein sen kierroksen jo ja oli mulla kyllä ohjaajakin. Ja olit muuten oikeassa. Kyllä mulla oli vähän vajavaiset tiedot kaikesta. Ihmisethän tekee aivan hirveän paljon töitä veden puhtaana pitämiseksi. Ja kyllä ne taitaa sittenkin tajuta, että me ollaan ainut vesi, eikä mistään tule uutta. Että meistä kannattaa todellakin pitää huolta. No pääasiatta tuntuu paremmalta. No, mitä sä aiot seuraavaksi tehdä? Ihan kohta höyrystyn tästä ilmaa ja liityn tuohon pilveen, joka on menossa etelämaille, tropiikki. Sadan alas sademetsään, pidän pienen lomaan lämpimässä. Kato, palmuja, trooppisissa vesissä lillumista ja aurinkoa. Kuulostaa mainiolta. Eipä olisi kyllä aamulla uskonut, mihin sitä kiinteistöhoitajana joutuu. Hyvissä vedit!